Ja tervetuloa taas uuden Hukkareporteri-jakson pariin. Uusi lajiesittely tänään esittelyssä, laji nimeltä parre. Mistä oikein kysymys? Otetaan selvää. Tänään näytetunti ja kuten näette, paljon porukkaa paikalla. Ja nyt meillä on taas mahtava tilaisuus päästä oppimaan uudesta Les Millsin tunti parre. Mistä tässä oikein on kysymys, Annu? Moi, mä Annu. Tämä parre on Les Millsin uusin tuntikonsepti ja tämä on 30 minuutin palettiin pohjautuva ja paletista inspiroitunut toiminnallinen treeni, joka siis kestää sen puoli tuntia. Ja tosi paljon tehdään niin kuin palettiin pohjautuvia liikkeitä ja sitten sen lisäksi käytetään myös pieniä käsipainoja, jotta saadaan myös vähän treeniä meidän ylävartalolle. Ja tänne voi osallistua ihan kuka vaan. Mitään palettitaustaa ei tarvii. Esimerkiksi mulla ja Maijalla, joka nyt Maija ei päässyt paikalle, niin kummallakaan ei ole varsinaista palettitaustaa. Ja silti me ollaan innostuttu tästä ihan hulluna, koska tää on jotenkin tosi tehokasta ja tää on tosi erilaista. Oliko minkälaista ottaa tää sitten, tää parre teillä haltuun? Annukin, sä ohjaat paljon kaikenlaista. No oli se aluksi, voin sanoa, että oli vähän haastavaa, mutta toisaalta tämä ei ole mitenkään hullu vaikeeta, että kenenkään ei tarvii pelätä sitä, että apua en mä voi tulla, kun mä en osaa palettia ja mä en varmasti niinku pysty tekemään niitä. Ne on kuitenkin niinku aika helpoiksi ja simppeleiksi rakennettu ne kaikki liikkeet, että ne oppii kyllä ja pääasia on se, että kaikki tekee omalla tyylillään ja se, että me niinku periaatteessa haetaan se niinku palettitanssi, josta tulee aina mieleen se upea ryhti. Niin me pyritään ylläpitämään se semmoinen palettikoonti ihan alusta loppuun ja se on se, mikä tekee siitä tosi tehokasta. Eli kaikki saa pituutta, ainakin sen muutama sentti sitten. Lisä Juliana, miten tämä homma siis lähtee käyntiin? Miten nyt kun tunti käynnistyy, niin miten homma saa starttaa? Ensin käydään tekniikkaa vähän läpi, siellä tulee paljon ranskankielisiä termejä, niin käydään niitä termejä vähän läpi ja käy vähän sitä, että mitä ne tarkoittaa käytännössä ja miten niitä sitten tehdään. No heittäkääs niitä termejä, jotka muun muassa sitten lentelee tuolla parretuntilla. No varmaan semmoisia aika yleisiä on plié, arabesque, rond de champ ja tendu. Mitäs muuta me heitetään? Retiré. Mitäs muita moita on? Sanoit aika paljon. Chancement, échappé. Kuulostaa kivalta. Mitä ne tarkoittaa? No periaatteessa me käydään niitä tuolla enemmänkin läpi ja ne oppii aika nopeasti ulkoa. Mutta jos me otetaan esimerkiksi plié, niin se on vähän niin kuin semmoinen balettikyykky. Voidaan puhua ehkä kyykystä, silloin me koukistetaan polvia. Ja arabesque olisi vähän niin kuin balettivaaka. Ja chancement on semmoinen pieni hyppy, missä me vaihdetaan jalat aina toistepäin. Ja mitäs muuta? Relevé, nouse varpaille. Nouse ylös. Semmosia. 30 minsaa kestää. Kuinka haastavana te tämän tunnin sitten näette? On tää tehokas. Hiki tulee. Ja ehkä se, että kun me omaksutaan se semmonen niinku balleriinojen asento, mistä me äsken puhuttiinkin, niin se haastaa tosi paljon semmosia lihaksia, mitä me ehkä harvoin muussa treenissä reenataan. Ja niitä lihaksia on jaloissa, pakaroissa, ennen kaikkea pysyvät tukilihakset keskivartalossa ja ryhtiä ylläpitävät lihakset. Älyttömän niin kuin joka ikiselle sopiva reeni, varsinkin niin kuin perusvoimaharjoitteluun niille, jotka tekee hirveästi niin kuin tietokoneen kanssa töitä ja on hartiat tällaisessa asennossa, niin tämä oikeasti aktivoi niitä lihaksia, jotka pitää meillä hyvän ryhdin. Ja noniin, joo, siinä se oli. Eli siis ehkä muutamalla sanalla kans, niin syviä lihaksia, kehohallintaa, sitä muun muassa on parre. Kyllä, ja tasapainoa myös sitä, mikä on hirmu tärkeä. No minkälaisia välineitä sitten tällä tunnilla täällä hukassa käytetään? Meillä on pienet käsipainot, levypainot ja mattoa tarvitaan. Oikeastaan muuta ei sitten tarvitse. Ja hirveästi on kysytty, että minkälaiset niin kuin vaatteet ja minkälaiset jalkineet tarvitaan, niin sukat toimii oikein hyvin. Ehkä puuvillasukat on parhaimmat ja nekin voi vetää sillä lailla kantapään. Yli mä voin näyttää näin. Ja tää on oikeasti niin kuin hyvä, jos sukat laittaa näin. Tai sitten jos on palettitossit tai jonkinnäköiset voimistelutossit, niin niilläkin pystyy tekemään hyvin. Ja lopulta jokainen löytää itsestään sen balleriinan. Sisäisen balleriina. Varsinkin jos joskus on miettinyt, että olisi halunnut nuorena harrastaa palettia, nyt kokeilemaan parrea. Tässä pääsee vähän kokemaan sellaista palettimaailmaa, mutta ei liikaa.
Näin oli siis lajiesittelyssä tänään Les Millsiltä Parre, uusi tunti. Ja kyllä täytyy sanoa, että hieno vastaanotto on saamassa, sali on täynnä. Ja siellä oppii samalla kanssa ranskaa. Käykää tutustumassa uuteen tuntiin. Ensi kerralla jotakin aivan muuta. Samoin.